Olen nyt Tengisvuoren huipulla. Tuolla kaukana näkyy Sevanjärvi. Tämä huippu on noin 2820 metrin korkeudessa. Ja tarkoitus olisi nyt laskea tuonne alas alimpaan laaksoon, joka on noin vajaa 1000 metriä alempana kuin tämä huippu nyt. Lähdetään tästä matkaan. Ensin tässä on tällainen suhteellisen jyrkkä osuus, jossa saa tehdä ihan tosissaan töitä. Niin kuin näkyy, niin sitä ei kauhean helppoa ole tässä. Mutta sitten tämä helpottuu. Ja niin kun katsotte näitä maisemia tässä ympärillä, niin tämä on vähän niin kuin tuttureilla olisi. Ei ole mitään jyrkkiä. Vuoria. Täällä on suhteellisen vähän ihmisiä laskemassa. Tää rinne on nyt aika hyvässä kunnossa. Tää on sen verran kuitenkin jyrkkä, että tässä saa painaa, jos ei kunnolla helposti vauhti kiihtyy yli 100 kilometrin tunnissa. Tämän rinnekeskuksen omistajan, eli Armenian toisen presidentin, Gotsarian suosikki rinne. Hän laskee täällä usein nimenomaan tätä rinnettä. Täällä on sen verran kultaa ollut, että tuuli on koonnut noita virtolunta. Helposti virtolumi tötsäyttää. Rinteen ensimmäinen osuus on alas. Korkein taso tässä. Ja nyt tulee vähän helpompi osuus. Tuolla kauempana näkyy hyvin toi Sevanjärvi. Ja sit tuolla alhaalla on Rastanin kaupunki. Tää on hyvin suosittu rinne harjoittelijoiden keskuudessa. Tässäkin on pikkasen tätä jyrkkyyttä alussa, mutta sitten on vähän helpompaa. Vaikka on lauantai-päivä, kello on noin 11.30, niin ei täällä kauhea ruuhkaa ole. Täällä on suhteellisen vähän laskettelijoita. Tänä vuonna venäläiset ovat löytäneet tämän rinteen. Tammi-helmikuussa oli täällä aika paljon venäläisiä. Nyt venäläisiä ei ole tänä viikon loppuna näkynyt täällä. Nyt tullaan seuraavalle tasolle. Ja
Mennään tästä seuraavaa liityntärinnettä alaspäin. Tässä näyttää olevan vähän ruuhkaa jo. Tää on suhteellisen jyrkkä osuus. Mutta mennään rauhallisesti. Nyt yöllähän täällä on ollut pakkasta, mutta nyt kun kello jo lähentelee puolta päivää, niin täällä alkaa olla kohtuullisen lämmintä. Sehän täällä on niin kuin hyvää, että yöllä voi olla 20 astetta pakkasta ja kun aurinko on niin kirkas, niin päivällä tuotalla päästään lähelle nollaa. Nyt tullaan tää on kanssa aika niinku tällainen helppo rinne. Täällä harjoitellaan Armeniassa laskettelu on tullut entistä suositummaksi. Joka vuosi laskettelijoiden määrä on tässä kaksinkertaistunut viime vuosina. Ja tämä laskettelu on erityisesti täällä, niin kuin, sanotaanko näin, että hyvin toimeentulevien ihmisten harrastus. Hyvin paljon johtuen siitä, että valtion päämiehet laskettelevat ja sen takia kaikkien muidenkin on niin kuin lasketeltava. No niin, nyt ollaan tulossa tänne alimmalle tasolle. Mitkä ne vaikeimmat osuudet, niin nää kokoaa tän porukan. Tässä näkyy täältä tulee musta. Ollaan tänne ala-asemalle. Nyt ollaan tultu tää, olisikohan tää joku muu. Täällä näkyy nyt olevan, niin ihmisiä on tullut laskettelemaan, kun on kaunis päivä. Ei muuta kuin taas.